nyt saapuneet Turkuun. Ja täältä on löytynyt 4 yksilöä. Kaikki näyttävät olevan koiraita. Ja heillä on jonkinlainen rituaali menossa. Näyttää siltä, että koiraat on röyhistäneet rintaansa sponsorilogot ja he ilmeisesti taistelevat munasolusta. Hyviä vetoja tulee. Sä oot mennyt taito edellä. Joo. Taito edellä putiksen. Morjes. Moi. Ei. Rajan Marko, moi. Mitä äijä täällä? No, jalkapalloa pelaamassa tuota. Mä harjoittelin vähän tarkkuutta. Siis mä toi maali, niin tuohan on käsittämättömän iso. Joka kerta osuu siihen, kun tästä ammuskelee tästä, niin nyt mä sitten oon noita ämpäreitä, niin niihin on osunut kyllä myös lähes joka kerta. Mistä pelipadan pöllistä? Niin tää, mä ajattelin, että kun pystyräitä hoikentaa, niin sillä mä tän löysin. Helsingistä tää on muistaakseni. Sinivalkoinen sopii sulle hyvin, mutta mustavalko enemmän hoikentaa. Tiesitkö sitä? Niin, muuten mustahan joo hoikentaa, se on kyllä totta. Siihen me rapakaan luotetaan. Niin, me luotetaan siihen, joten katsotaan, se on meidän väri, niin sä voit testata. No aivan joo, niin tää on myös pystyraitaa. Tämähän oli hyvä sattuma tuota. No mä testaan saman tien. Oot sit Ismo treenaillut viime aikoina? Oon mä aika paljon, juu. Laihtunutkin. On tuota... Koista vaan? 10 kiloa varmaan siitä, kun aloitin. Tuossa, niin. Tämä hoikenti heti. Se näyttää hyvältä sun päällä. Joo. Hieno paita, tosi hieno. Kyllä, oikein tota, säästöpankki ja kaikki. Tuota, mätsää housuihin paremmin. Teillä viime peli kai taisi mennä 0-0, että noin iso maali ja ei yhtään mennyt sinne. Niin, siinä pääsi käymään kyllä totta. Joo, no nyt sitä on vähän varmaan reenattava tuota. Ilolla tässä nyt autan teitä nyt sitten tuota, tässä reenissä, niin näyttämällä vähän esimerkkiä. Nyt se on kiva, niin saat ottaa tuon meidän lahjakkaamman nuoren pelaajan vastaassa, niin Jere Uronen tulee yrittää kisalla sun kanssa. Ja jos sulla on jotain annettava hänellekin, kiitos mielellään tietoa sinne, niin saadaan seuraava peli ainakin yksi maali. Sä teknisesti kuitenkin aika hyvä ja muuta, niin otetaan niin, että sä saat tuosta Lady Tealtä vetää, ottaa sä tuosta pilkulta ja Jere ottaa täältä kaarelta, niin tulee tota noin aika tasaväkkinen kilpailu. Niin siinä on pieni ero. Joo, no se on ihan hyvä. Nämä on suunnilleen yhtä kaukana toisistaan. Joo, ne ei tossa nyt ole paljon eroja. Jere on kuitenkin nuori poika, niin se jaksaa potkaista kauemmin. Joo, se on lähempää, se on hankalampi, kun siinä on niin kuin se ei ole matkaa ohjata sitä palloa. kyllä, just. Mut mihin nämä kannattaisi laittaa? Mihin sitä kannattaa tähätä sitä, kun potkaisee? Siis kulmiinko? Kulmiin. Okei, okay. Niin ylä- ja alakulma. Yläkulma. Mitäs muita kulmia on kuin yläkulma ja alakulma? Ei, takakulma. Mutta... Et sä vedä tosta noin sieltä välistä. Niin, mutta eikö se nyt kannata tulla teipillä suoraan pistää tohon yläkulmaan? Siinä on ja se pysyy, vaikka tulisi 1000 palloa siihen, niin se pysyy siinä. Hienoin vapaari on Isman stand-up-keikalle saatava vapaa lippu, joita saa harvoin. 4 vuodessa on jaossa niitä. Ja kyllä mä preferoin sitä voimalaukkausta, puhdasta kovaa laukkausta, suoraa laukkausta, kyllä siitä saa aika hyvät kiksit. Sen pitää olla tietty tarpeeksi kovuutta, että se menee maaliin asti. Sitten mieluummin sellainen, että ei ole maalivahdin vika, niin kuin, että se ihan tehty maali. No niin, nyt sitten Ismon laukaisukoulussa suoritetaan sukupuolen vaihdos naisista miehiin ja paikanvaihdos Turusta Helsinkiin. Siirtymä suoritetaan pendolinolla, joten luultavasti ylihuomenna ollaan siellä. Mun nimi on Silvia Moodig ja mä rakastan jalkapalloa. Mä en oo vuosiin enää treenannut, joskus junnuna ihan tosissaan, mutta tänään mä aion opetella täydellisen vaparin ja totta kai siihen kuuluvan täydellisen tuuletuksen.
Moi, mä oon Rautiaisen Jutta, mä oon HJK:n naisten liigavalmentaja, vanha pieru valmentaja alalla ja oon potkinut kuppalloa itse ja mun pitäisi nyt opettaa tuolle Silvialle sit se huippuvapari, että saa nähdä mitä tulee. Se meidän kaikkien kokoontumishuone ja me katsotaan aina, jos joku luulee, me katsotaan isot ruudut. Tässä me istutaan, Keke ja minä huonojen silmien kanssa, me katsotaan ihan tästä tavallisesta TV-stä niitä pelejä. Täällä on Antit ja Minnat ja kaikki muut Markukset, päivä, ketkä tekee tätä vaativaa pohjaduunia, että Keke pääsee brillieraamaan sitten noiden matsien yhteydessä studioon. Sitten lähdetään, jos nyt oli konehuone, että nämä olivat niitä ytimiä, niin nyt lähdetään niin sinne näyttämölle. Sitten Silvia, sä tiedätkö, toi vihreä lamppu palaa. Joo. Lärvi kiinni. Joo. Hengitys pidätät, kävelet selkä suorana ja täältä se kaikki sitten lähtee. Ja tuolla on teidän paikat, olkaa hyvä. Okei. Kaksi vieraspaikkaa. Juontaja istuu tässä. Eli me ollaan nyt vähän niinku Pasi ja Keke. Joo. Just. No niin. Kumpi sä haluut olla? No niin, mulle ei ole sama. Te olette isoissa saa. Luulet, että pystytte täyttämään. No tää on, kato tätä naispaveria. Mä niin. Aiotaan nyt hoitaa tää homma jollain tavoin. Okei. Okay. Mut Silvia, nyt sä kerrot mulle siis sun toiveen, minkä takia sä tänne oot tullut. Eli mitä sä haluaisit oppia tai nähdä? No siis mä haluaisin oppia vetämään täydellisen vaparin. Mä halusin saada vaparin, joka on tarpeeksi pitkältä, että se menee sisään ja siihen täydellinen tuuletus päälle. Kuka sun suosikkipelaaja on? Kuka mun suosikkipelaaja on? Ei ollut. No siis Maradonan takia mä jalkapalloon pelannut. Okay. Eihän siitä pääse mihinkään. Se on ihan aivan ihana. No se ei ole ihan huono valinta. Se ei ole. Siis onhan se jäädyttömän taitava. No niin, nyt aletaan sitten katsoa Friedut maaleja. Okei. Okay. Jaha. Ketä tässä pelaa? Mun mielestä on Liverpool Black. Eikö Liverpool olikohan tämä Liverpool Sunderland, tämä vanha peli, mutta aika siisti keso. Oh. Aika hyvä nykkaus. Syöksy ihan hienosti. Oh. Tässä tulee Adam Johnson, tämä on Cityn hyvä laituri. Mitäs tästä tykkää? Ai, se oli nätti. Noita skruuveja, mitä nuo äijät nyt tekee. Joo. Ei tuossa niin hirveä iso skruuvi ole. Tässä tulee tämä Bikanin maali Wolvesia vastaan, nätti vapari. No niin, siinä on joo. Tuossa voisi olla sitä, joo, mitä lähdettäisiin tavoittelemaan. Kyllä. Mitä tämä? Alex Chelsea. Toi kävis mulle myös. Toi on vähän tommonen tottimainen Rooma. Joo. Oho. Tossa oli joo. Nyt jo, tossa on niinku kaksi aika loistavaa vaihtoehtoa sulle. Ja nyt tulee kyllä mun suosikkijengi, että tässä tulee varmaan tosi hyvä maali. Täytyy tulla. No joo. No niin. Toi on niinku, se näyttää niin helpolta. Niin. Ai. Tosta mä tykkäisin. Ton jälkeen tulisi aika helposti tuuletus. Tosta tulisi kyllä tuuletus niin spontaanisti. Niin mä luulen kyllä myös aivan. Ai. Mikä noista oli nyt lähellä? Kyllä mä olisin ottanut sen, missä lähdettiin tuota 16 takaa. Joo, se Mikanin voi, joo, ampui sillä vasemmalla jalan kierteellä. Joo. Senty, joo, se tuntui jotenkin realistin. Mä en halusin tietty ton pikku kikan tuolta jalan takaa. Mä en usko, että se on realistista. En mä ole koskaan nähnyt oikeastaan, että vaparissa vielä tehdään tolla niin, kikalla niin maali. Että sehän oli pelitilanne niin maali periaatteessa. Että nythän niin me oli, haetaan niin sitä vaparia. Vaparia. Eli kuollutta tilannetta. Sä haet seisovaa pallo ja sä haet siihen vapariin, niin sä tykkäät enemmän just tollasista, että siinä on nätti kierre. No. Että siinä pallon lentoradassa on jotain niin kuin jujua. Se olisi just se mun haave, että se on pysähtynyt tilanne. Kaikki katsoo, että okei, nyt se lähtee se kuti. Ja sitten, että se menisi vielä maaliin, koska yleensä se menee sitten ihan. Eli tässä voisit vähän niitä nuoruuden niinku unelmiakin niinku toteuttaa. No kyllä, kyllä, sä, kyllä. Mut ymmärräthän sä, että niinku tommosen kierteen, jos sä haluat tehdä, niin sitä pitää vähän harjoitellakin. No joo. Se voi olla, että sillä eka lähtokalla se ei vielä mene. Ei ehkä ihan mene sinne vielä, missä niinku toivot sen menevän. Ekalla tokalla sadalla. Tänä päivänä on teknisesti hyvin suoritettuja potkuja, että tänä päivänä ei vähemmän haeta mitään kikkoita varsinaisia yhdistelmiä niin kuin joskus 10-15 vuotta sitten haettiin. Että kyllä ne on yksilön suoritus, niin kuin potku teknisesti hyviä potkuja, ne lähtee tällä hetkellä tosi lujana ja uusilla pelivälineillä. Semmoinen 2-5 kierrettäinen ylänurkka. Siitä on aika paljon parannettava, jos joku pistää paremmaksi. Siinä on aika täydellinen.
No niin. Siinä on tepsiläisille haastetta. Siellä on ISMO ja eli kirje ei siellä on sisällä, niin jokaisella kulmalla on nyt oma kirjain. Tai kaksi. Ja seuraavaksi ohjelman lääketieteellinen osuus. Siis mulla on ihan, kaikki ihan ok, mutta että Kaskilahilla on täysin tähdä. Ja tässä on Risto Kaskilahti, Törkykuja 7, Helsinki, hei. Mä tossa tein klapeja saunaan, niin löin kirveellä jalkaa ja verta tuli aika lailla ja tulee edelleenkin. Mä tein siihen tommosen puristussiteen. Joo, paineside oli joo ja niin nyt pitkäksi ambulanssi tulee ja osoite oli siinä hyvä. Hei, mä odottelen täällä takapihan puolella, saunan puolella, kun ajaa tuohon pihaan, niin takapihan puolella mä oon pötköllään täällä. Hyvä, kiitos. Hei. Ismo, kestääkö sun fysiikka vetää 3 palloa? Onko se hyvä määrä? 3, kyllä 5. 5:llä mennään? 5. 5,5. Jere, miltä kuulostaa? 5,5 on hyvä. 5,5, 5,5 mennään, niin aloita sä, Ismo. Okei. Niin tää on nyt se pilkku. Tästä on pilkku, tää kutsutaan pilkuksi. Niin vaikka jos sanot, jos äidinkielen kirjaa muistaa, niin tää näyttää kyllä enemmän pisteeltä.
Niin, tässä rankussa tai vapaarissa niin tärkeintähän on hämääminen. Tuommoinen pyöräys on hyvä tehdä siihen ainakin. Tai tää sille, että hyppää niinku näin ja sit potkaisee näin. Ei siinä peruuta. Joo. Mut nyt lähtee sitten. Tukialalla saa peruuttaa. Oi! Oi. Oli verkkoon mutta ei jäällä ihan. Se voit laskea samaa niitä. Pitäisikö nyt koittaa vaihteeksi toiseen? Periaatteessa... No kyllä se periaatteessa ämpäri. No niin, pykälä väärään suuntaan. Siis kumpaan suuntaan? Niin, kun mä katsoin, että se oli se... Ai niin, se 5,5 oli puhe. Sehän pyöristetään 6, jos... Niin, jos mennään matikalla. Niin. Missä sä oot käynyt koulussa? Jyväskylässä. Aivan ohi. Se meni noin paljon ohi sen, kun se oli se puolikas. Niin, se puolikas. Se osui vaan siihen puolikkaan. No miltä tuntui? No, iso varmasti on täysin muu siinä, kun ei ole oikein kunnolliset kengät ilmeisesti. Eli se oli enemmän niin kuin kivun kautta, että meni tämä. Joo, mä tähtään just silleen niin varpaan kynnellä osun siihen palloon. Eikö se ole se, millä pitäisi potkaista? Mut sä sait kaksi palloa kuitenkin se ämpäri niin kuin reunaa. Joo, molemmat tussahti siihen. Et se on kyllä sanotaan, että... Kaksi puolikasta. Kaksi puoli ämpäriä. Onko ämpäri puoliksi täynnä vai puoliksi tyhjä? Just näin, niin eikö sitten tullut yksi täysin ämpäri? Kyllä melkein näin voisi laskea näin kyllä. Miten juniori siihen sitten? Onko sulla jotain henkistä keinoa painostaa sitä? Koska teknisesti hän on, mä luulen, sua karvan verran edellä. No siis tehän niin ette tajunnut käyttää tätä, mikä on tää perus tämmöisessä. Et just kun toinen on potkassa, niin pitää niin sanoa jotain tyhmää tai päästä joku outo ääni tai jotain. Niin sehän se... Siis täällä on täysi hiljaisuus. Mut keino, toi Ismo vapaat. Nyt katsotaan, miten Jere suoriutuu. Okay. No niin Jere, katsotaan nyt kun sä olet... Ismo pisteli palloja tuosta noin 11 metristä. Tästä alkaa olla matkaa reilu 20 metriä. Kaksi kertaa kauempaa, joten katsotaan noin, niin pistäpä sieltä ämpäreissä, lukee Ismo, niin sulla on selkeä kohde siellä, että pallo on ämpäri. Ismo, mitä sä luulet, että ei tässä mitenkään käy. Ei, varmaan en mä usko, että tästä edes kantaa ne potkut sinne. Jere, aina mennä. Katsotaan. Lähellä. Ei oo. Sä yritti pallo tonne stadionilta, eikö? Oli, kyllä, joo, tonne eri maaliin. Jännittää. Kyllä, nyt tästä tää ratkaisee. Kohta pitää. Mikä on hyvä joku tämmönen hämäysääni? Tää on aika hyvä, niin sä jatkaa niin. Anna mennä. Viisi on nyt vetty, että ehkä se puolikas tulee vielä sitten. No annetaanko puolikas? No ei, pakko myöntää, että kyllä se on kun minäkin sain, niin se on vaan puolikas, muistaa. Että pitää ampua sen puolikkaan sen palloon. Niin, ettei saa osua keskelle palloa. Okei. Tai mulla ei ainakaan ihan tainnut osua. Ei ole Oh, lähellä. Onneksi olkoon nyt. Joo. Isä meni. Kiitos. Hyvin se meni, mutta meni ei ihan tarpeeksi hyvin. Kyllä se myöntää, että tosta mun paikasta oli ehkä vähän helpompi, mutta ja mä en yrittänyt yläreunaa ees. Mut sulla on oikea paita päällä, voittaaksesi näitä pelejä? Niin joo, että se meni kuitenkin niinku... Se meni kotiväreille. Kyllä mä oon kyllä sen verran ja vähän kaivellettu, että mä saatuisin tuolta vetää. Et kyllä mä tässä pilkulta haluan koittaa, että jos se nyt yhtä helppoa on kuin Ismo. Joo, on nuo yllättävän hankalia perhana ämpärit. Mut tossa siinä reenillä mä sain kyllä yhden silloin. Lasketaanko? Lasketa. Tuuletuksiin vaan. Hei, kaksi kahdesta. Nyt voit olla aika tyytyväinen. Voit sanoa vähän kameralla. Jere, piti, että sä jätät yhden pallon. Okei. Kaksi kahdesta. Lasketaan lisää.
2-2 osu mui lisää. Ei se niin helppo. Sori Ismo. Kyllä siellä meni ihan kalvojen läpi näihin tuota. Joo, hienoa, onneksi olkoon. Se oli tuota. Joo, en ehkä hae pelaamaan ihan tuota oikeisiin peleihin tässä vähän aikaa. Kisailu vaan jatkuu. Ovatko nämä neljä koirasta lajinsa viimeisiä? Yhtään naarasta ei näy missään.